Mä olen Ville Heinonen, markkinointijohtaja Maskun kalustetalo Oy:stä ja vastaan yhtiön markkinoinnista, viestinnästä, asiakaspalvelusta ja verkkokaupasta. Meillä on yhteensä 50 maskuketjun myymälää Suomessa ja Virossa. Totta kai asiointi on muuttunut viimeisen 10 vuoden aikana valtavasti ja tänä päivänä ehdottomasti verkkokauppojen rooli on erittäin merkittävä myös meidän toiminnassa. Sen lisäksi esimerkiksi korona-aikana avattiin valtakunnallinen puhelinmyynti, joka osoittautui tärkeäksi myyntikanavaksi ja asiointikanavaksi asiakkaille. Sen lisäksi myös chat on tänä päivänä tärkeä kanava asiakkaille asioida sekä omien kysymysten parissa että tehdä myös suoraan kauppaa. Avakalla on ihan keskeinen rooli olla asiakkaiden kanssa suoraan tekemisessä, kun asiakkaat ovat yhteydessä meidän asiakaspalveluun. Maskun kalustetalon ja Avakaoyn yhteistyö alkoi jo vuonna 2009, eli ollaan vietetty 10-vuotissynttäreitäkin yhteistyössä, joka on oikeasti tosi merkittävää. Yhteistyö sai alkunsa kahden meidän suurimman myymälän puhelinvaihteen hoidosta. Yhteistyö laajeni hyvin nopeasti sitten koko valtakunnan kattavaksi. Tarve on vaan kasvanut ja yhdessä Avakan kanssa sitten sovittu yhteistyön syventämisestä vaiheittain. Tänä päivänä Avaka on meille strateginen yhteistyökumppani yhtiötasolla ja kokonaisvaltainen asiakaspalvelupartneri. Avaka on osoittautunut kumppaniksi, joka pystyy sitten skaalautumaan aina sesonkinkin mukaan. Upeata on se, että kun on viikoittaiset tarkastelupalaverit yhteistyössä Avakan kanssa, niin joka ainut kerta tällaisessa palaverissa sinkoilee puoli ja toisin kehitysideoita ja nimenomaan näiden asiakaspalautteiden kautta. Kaikilla on yhteinen intressi miettiä asiakkaan edun mukaisesti parempia ratkaisuja.